me ei ole kysytty tätä etukäteen, mutta mulla oli tämmöinen ajatus, kun mä en usein ole ollut niinku mistään. En oikeastaan ole. Ja sitten mä mietin, voisiko meillä olla tämmöinen pieni kilpailu. Se on tämmöinen penis competition juttu. Elikkä pitää kävellä jossain. Ja sitten katsotaan, kuka huutaa sen sanan penis tai penis tai ihan mitä penis englanniksi kovemmin. Ja se, joka uskaltaa huutaa siitä niin kovemmasti, niin se voittaa. Lujiten. Mä käyn enää. Niin. Mä oon kuunnellut Sonia pitkään. Mäkin oon kadottanut suomen kielen kohta. Niin, eli aloitetaan sillä. Voiko sulta ihan mulkku? Penis. Mulkku, sanotaan mun isä. Mulkku. Sitten sanot vähän kovemmin, lujemmin. Sitten mä sanon vähän ja sitten katsotaan, kuka voittaa. Ootko sä mukana tässä? Voidaanko mennä kävelyllä jo? Mulkku! No niin, mä varmaan voitin tätä. Mä en voi huutaa. Ei meillä ole. Anteeksi, tää ei ollut tarkoitettu. Tää oli hänen huumoria. Niin. No eiks tää ollut tässä? Mä voitin tän. Yes. Mulkku! Sori, Turets. Anteeksi. Mä alkoi hävettää, kun musta tuntuu, että tää herra, joka haki nämä astiat, niin... Mulkku! Niin. Mä en jaksa. Tää on aivan kamalaa. Anteeksi. Hän olikin nainen. Anteeksi. Ei ollut tarkoitus. Mä itken. Joo. Se sanoi mulle, joo. Niin. Joku hirveä riita tässä. Okei, sä voitat. Vielä kerran. Mulkku! Mä en jaksa. Oi ei. Ai. Sä voitit. Mä itken. Sä voitit. Tiedätkö mitä? Oikeesti tässä on tää kuvaustilanne ja muuta, koska musta tuntuu, että jos mä olisin ollut tässä yksin ja ootanut tälle Karpaasin kokoiselle kaverille, tai hänelle, mulkku! Niin kyllähän tästä turpaan tulisi.